Että aloitetaan tämmöisellä ajankohtaisella kysymyksellä, koska viime päivinä on aika paljon pohjistettu puusähkön tuesta ja se on perjantaina tulossa ymmärtääkseni eduskunnan äänestykseen. Tänään eräs luotettava maaseudun lehti uutisoi, että hallituksen rivit rakoilevat ja ainakin kokoomuksen joku aikoo äänestää opposition mukana ja moni muukin epäröi. Samassa lehdessä tunnettu sahamies sanoi, tai toivoi tukien sijaan vapaata kilpailua. Suomen sahat on muiden 38 järjestön mukana vastustanut tätä puusähkön tuen rajausta. Mitä mieltä te olette tästä asiasta, jos aloitetaan sieltä kannesta oleva? Niin, kyllä tämä on aika vaikea asia sillä tavalla, että puukauppa käy tällä hetkellä varsin hyvin, eli siltä osin ei tämmöiselle rajaukselle suoranaista tarvetta ole. Toisaalta alueelliset erot Suomessa tulevat näkyviin, kun tätä kokonaisuutta sillä tavalla mietitään, että mihin se puu ohjautuu, ja kun meillä on tulossa isoja investointeja metsäteollisuuden osalta, niin tässä on nyt hallitus siinä tilanteessa, että täytyy arvioida tätä biotaloutta kokonaisuutena. Tähän kytkeytyy myös turpeen veron alentaminen, joka on nyt sitten tavallaan, kun puhutaan näistä ajovuoroista, niin se tulee sitten tämän päätöksen jälkeen. Mielestäni tämä rajoitus on ongelmallinen nimenomaan sen byrokratian näkökulmasta. Ja jos se voidaan uskottavalla tavalla ratkaista, niin ei tämä nyt sitten varmastikaan aivan kohtuuton tilanne ole. Mutta tästä käydään kyllä vielä keskustelua. Ja se äänestyspäivä muuten taitaa olla maanantai juuri saamani tiedon mukaan. Kiitos, Raimo Piirainen. Joo, niin kuin Janne tuossa totesi, niin tämähän on ongelmallinen ja toisaalta itse olen ollut enemmän tälle tuen nykyisen tason, tai sanotaan nyt 2016 vuoden tulevan tason kannalla tämä on todella hankala. Tässä on ennen kaikkea metsäteollisuushan tässä nyt on ollut vähän niin kuin pelännyt, että lähtee kuitupuu ja sitten iso puu lähtee polttoon ja sen takia. Mutta tähän on ongelmakin, tai siis ongelman ratkaisu. Eli kun katsotaan, että se 20% suurin piirtein on sitä tukea, joka saa tukea 60%, niin sehän voisi olla suoraan jaettaisiin silloin se, että 18% siitä niin saisi täyden 100% tuen ja sitten 20% tulisi tämä 60%, mikä nyt on talousvaliokunta on tämän esityksen tehnyt. Ja tästä on ollut ministerillekin eilen viestitetty ja hän on sitä aikana miettiä, että miten se sitten menisi. Siinä tämä byrokratia häviäisi silloin, mutta sitä ei tarvitsisi olla kenenkään valvomassa, että miten se puu kulkee. Mutta näin on arvioitu, että 20% on sitä puuta, jolle tulee pienempi tuki. Niin pienempi tuki, kyllä. Kimmo Tikka. Tässä hallitusryhmien edustajat myöntää, että tuo hallituksen esitys on perin ongelmallinen, koska se lisää byrokratiaa, ei paranna metsähakkeen kilpailukykyä ja sitten vielä sitä ei voida ottaa voimaan niin kuin se on EU:n kautta hyväksytty. Se järjellinen ratkaisu on se, että palataan vuoden 2012 loppuun valinneeseen tilanteeseen turpeen verotason ja metsähakkeen tuen osalta ilman mitään turhia rajoitteita. 2012 joka ainoa metsäteollisuusyritys sai tarvitsemansa puut Suomen metsistä ja uskon, että niin ne saisivat tästä eteenkin päin. Jos sitten jotain ongelmia ilmenee, niin viisas hallitus sitten pitäisi reagoida ongelmiin niiden ilmentyä eikä itse rakentaa ongelmia. Joo, kiitos. Tuossa nyt Pajatsoa tyhjennettiin, mutta jatun tämän sahapuoleeseen tästä. Eli nyt tämmöinen monimutkainen tukijärjestelmä, mikä on ollut jo, ja nyt sitä lisätään. Otetaan esimerkki, sahat maksaa puusta, katohinnasta 70%. Sitten siinä on sivutuotteita, puru, kuori, hake, enemmän. Me sahalla ei saada minkäänlaista tukea näihin, mitä sieltä tulee. Ja sahat on hakkeen osalta, kuoritun hakkeen osalta varmoja teollisuuden raaka-aineen tuottajia. Eli
Suomen Sahat on sitä virallisesti vastustanut. Meille henkilökohtaisesti se ei ole suuri asia, mutta tähän minä nimenomaan painottaisin, että miksi tämä tukijärjestelmä ei ulotu sahoille, jotka maksaa kuitenkin tukin hinnan siitä raaka-aineesta 70%, 60 €, kiinto suurin piirtein, ja sivutuotteille ei tule mitään tukea. En ymmärrä. Hyvä kysymys. Mä luulen, että moni täällä yleisössä sitä kysymystä, samaa kysymystä miettii, niin osaisiko joku paneelin takana hallituspuolueesta tai kenties Kimmo vastata, että miksi näin on? No, saako vastata, että miten pitäisi olla? No, jos Raimo vastaa, että miksi näin on, ja sä voit sitten vastata, miksi pitäisi olla, niin mä otan tästä aiheesta sitten myöskin yleisen kysymyksen, että miettikää, jos joku haluaa sitten näiden Raimo ja sitten Kimmo, katsotaan, haluaako muukin käyttää. No minulla ei tästä aikaisemmin oikeastaan ole tietoa, mutta eilinen eduskuntakeskustelu, niin edustaja Pekkarisen kanssa niin sai sen aikaiseksi, että tuli tietoa ja se tulee sitä kautta, että saha saavi rakentamiseen saavi tukea. Ja se on rakentamiseen kohdistettu, se ei saa tähän käyttöön. Ja sitten taas toisella puolella tulee tämä käyttöön, tämä tuki, eli se kumpikin saa sitä tukea, ja hän muisteli, että se on 750 000 € tällä hetkellä tuki sinne rakentamisen puolelle. Ja hänen arvionsa mukaan, tai hänen esityksensä mukaan silloin, kun hän oli ministeri, niin se olisi ollut 1,5 miljoonaa, mutta sitten joku oli siellä virkamiehet sitä mieltä, että se menee liian korkeaksi, tai olisiko ollut sitten EU-arvio, että se taas tulee sitten haistamaan kilpailua. Mutta tämmöisen selityksen minä eilen sain, ja mä uskon tähän ihan täysin, että näin se on mahdollista. Kimmo. No joo, tuo oli aika hyvä vähän sinne päin. Tosiaankin se edellisellä kaudella, kun tehtiin se ylipäänsä uusiutuvan energian tukikokonaisuus, niin tähän sahoille ajateltiin, että se pienten CHP-laitosten tuki olisi riittävä. Kuviteltiin, että 50 sähkö- ja lämmön yhteistuotantolaitosta voisi Suomeen syntyä sillä tuen tasolla ja rajauksella, mihin tuo päätyi. No, käytäntö on osoittanut, että ei syntynyt. Onko siitä nyt yksi rakennettu vai mitä, ja sekin vähän niin ja näin, että kannattaako. Tässä voisi olla käypäinen ratkaisu se, että kun on tietyllä lailla rahat varattu, niin se tukitaso ok, mutta nostetaan sitä rajaa sillä tavalla, että sen reilun 700 000 tai noin 700 000 sijaan voisi sitten se yksi laitos saada vuositasolla sen 1,5 miljoonaa suunnilleen. Niin ehkä sitten parikymmentä tällaista laitosta, jos syntyisi, niin ne sillä tuella saataisiin pystyyn, ja voisi olla, että ne olisi paljon kannattavampia kuin mitä nuo aiemmat rajoitukset. Ja tämä olisi se korjausesitys sitten, että miten voitaisiin mennä eteenpäin. Kiitos. Haluatko Hakkarainen tai Sankelo kommentoida tätä asiaa vielä Teuvo puheenjohtaja? Joo, minä sanoisin, että se 750 000, mikä on sitä tukea, niin sillä on se yksi CHP-laitos saatu, joka on konkurssikypsä. Eli se tuki on tuolla 1,5 miljoonaa vähintään. Ja sillä saadaan kyllä käynnistämään nämä laitokset. Ja se tuo myös sahoille huoltovarmuutta energiapuolelle. Nyt syksyllä esimerkiksi meillä oli paljon ongelmia sähkökatkosten takia, ja varmasti ei ainoa paikka ollut. Ja tuotantoon tuli suuria häiriöitä. Tällä myös estettäisiin sitä, jos näitä CHP-laitoksia saadaan rakennettua. Ja seuraavalle vaalikaudelle tai seuraavalle istuntokaudelle se täytyy olla ykköshankkeita. Tämä, että saadaan sahoille. Ja sitten siitä tukijärjestelmästä vielä, mikä energiapuolelle tulee, niin sama tuki sinne sahoille, koska korkea hinta maksetaan raaka-aineista ja kuitenkin ne jakeet, mitkä menee tuonne lämpölaitoksille, niin mikä sen erottaa sen metsästä tulevan tai sahalta tulevan samanlaista kuorta ja purua, ja se on. Ja miksi ei sama? Hyvä. Onko tähän liittyen ainakin Totiinolla? Hänelle mun täytyy antaa puheenvuoron, kun hän on viestilehti hallituksen jäsen. Onko muita puheenvuoron halukkaita käyttäjiä tässä näin? Pidän kyllä huolen, että hän ei puhu liian pitkään. Kerrankin pääsee hallituksen jäseniä ohjaamaan.
Se puhuu vaan. Ilmeisesti niin herran pelko viisaan alkoi. Sen verran haluan, ettei kai tarvitse käyttää tätä puheenvuoroa niin näille herroille sivistykseksi siitä, miten se meni se saha- ja syöttötariffi silloin 750 000 raja. Ei se johtunut virkamiehistä, vaan juuri siitä, mihin viittasi Kai Merivuori ja johon on tämä puuhakkeen tuki kaatumassa. Eli iso metsäteollisuus loppasi häkämiehen silloin, että se raja on vedettävä niin alas. Mutta virkamies on siihen sitten vaikuttanut. Niin, häkämiehen löytyi syyllinen. Ilmeisesti se palkattiin EK heti. Onko muita kysymyksiä tähän liittyen? Mennään tästä asiasta eteenpäin. Kai Merivuori, ole hyvä. Kiitos arvoisat kansanedustajat. Otapa mikrofoni, että kaikki varmasti. Arvoisat kansanedustajat. Tämä uusi lakiesitys tästä metsähakkeen tukileikkauksesta, niin yksi keskeinen asia on valvonta. Lakia pitää valvoa. Miten se oikein voidaan toteuttaa, jos otetaan esimerkiksi metsässä 4 metrin kuitupölli, se on ainespuuta, jos se poltetaan, se ei saa tukea. Mutta jos se metsässä katkaistaan keskeltä poikki, niin se ei enää kelpaa ainespuussa, jolloin se saa tukea. Toinen kysymys. Suomeen tuodaan metsähaketta esimerkiksi Venäjältä. Kuka valvoo, minkälaisista leimikoista se hake tulee? Hyvä. Jännäsä, ole hyvä. Joo, kiitos. Siinä oli ihan, kuinka ollakaan, niin osuttiin tämän metsähakeproblematiikan ytimeen. Siis tämä todentaminen tässä tilanteessa, okei, siinä on se hallituksen esitys on hieman parantunut, kun puhutaan 60%, mutta se todellinen ongelma on tähän todentamiseen liittyvä asia. Ja saamani asiantuntijaselvityksen mukaan siinä on vielä sitten sellainen erityinen haaste, että isoilla toimijoilla on mahdollisuus nämä todentamiset tehdä suht pienillä ratkaisuilla, mutta sen sijaan tässä ketjussa toimii aika paljon pieniä yrityksiä, pieniä metsäalan toimijoita. Ja tämä on nyt se, jota tässä oikeastaan viimeisten päivien aikana voin kertoa, niin eduskunnassa ja hallituksen piirissä on sitten arvioitu, että miten me ratkaisemme tämän haasteen. Sen, että kun ollaan siellä metsässä, pieniä eriä ei varmaankaan tarvitse todeta, mutta sitten kun ollaan siellä voimalaitoksen päässä, niin mitä sitten tehdään? Ja mitä edustaja Piirainen tuossa kertoi, kuulin kertovan, että se ratkaisu voisi olla tietyllä tavalla semmoinen laskentamalli, jossa ei sitten byrokratiaa tarvittaisi, mutta ei mennä nyt asian edelle. Tämän ulkomaisen hakkeen osalta se on juuri näin, eli nyt ollaan taas sitten vähän tyypilliseen suomalaiseen tyyliin, vähän paavillisempia kuin Paavi itse, ja sitten kun meillä sitä metsähaketta tulee muualta, niin mitä se pitää sisällään, niin vastaus on, että emme tiedä. Toisaalta se tuki maksetaan sitten siellä voimalaitoksella, mutta niin kuin sanottu, niin tässä on monet puolet. Kun tämä on näin ongelmallinen, niin eikö me voitaisiin nyt näin läsnä olevan yleisön edessä sopia, että unohdetaan se hallituksen esitys? Eihän sitä päätetä, jos hallituspuolueet tunnustaa, että se on ongelmallinen, sille on vaihtoehto, jonka äsken tuossa esitin. Palataan vanhaa hyväksi koettuun tilanteeseen. Ei kestä vapaavuoden arvovalta, vai miten se nyt on, Sankelaista Piirainen? No, tässä kokonaisuudessa, niin kuin tuossa edellisessä puheenvuorossa totesin, niin on myös turpeen veron alentaminen. Ja aika monet toimijat näkevät tämän koko ison biotalouden kannalta tämän aika keskeisenä elementtinä. Ja kun tässä metsähakkeen osalta tukitaso nousee sinne 18 pienemmän näiden oksien ja kantojen ja muiden osalta, niin sitten kun haetaan sitä keskitasoa, niin se on kohtuullinen, mutta taas kun tässä vähän aikaa puhuu, niin palaa taas siihen todentamishaasteeseen, ja mielestäni siihen täytyisi löytyä semmoinen kokonaisvaltainen ratkaisu, koska kaikki tunnistavat sen, myös TEM tunnistaa sen, että tässä on byrokratia-ongelma. Toisaalta talousvaliokunnan mietinnössä siellä puhutaan ajojärjestyksestä, se pitää olla selkeä, mitkä tulee ensin. Sitten toiseksi siellä puhutaan
byrokratiasta, mutta jotta ne ei jäisi kuolleeksi kirjaimeksi, niin sen takia tässä nyt sitten ponnistellaan Raivon kanssa raivoisasti. No niin, Piirä. Joo, kyllä tämä todella hankala tilanne on, ja niin kuin eilen ministeri vähän viiasi siihen suuntaan, että jos tätä ei saada läpi, niin sitten ei turveverokaan tietenkään alene, ja tämä on todella hankala asia siinä mielessä. Onko tämä koplaus niin välttämättä? Tämä on aikoinaan koplattu, niin sehän tässä on, että kun turvevero laskee, niin tuki nousee sitten, haketuki, ja tämähän on 2000-luvun alussa rakennettu järjestelmä, ja se on notifioitu, ja nyt pitäisi uudestaan tämän notifioida Euroopassa, jos EU:ssa, jos tällä mennään. Mutta tämä on todella hankala. Minun tekisi mieli äänestää vastaan, mutta saattaa olla, että ne erottavat ihan tässä loppusella ryhmistä, mutta katsotaan nyt, miten tässä mennään. Kimmo varmaan ottaa vastaan omaa ryhmää. Ennen kuin annetaan puheenvuoro eteenpäin, niin siellä olisi yleiset kysymys. Ja esitelkää mä ihan kaikkia teitä meillä tunne, niin ole hyvä. Joo, taas se on bioenergiaystä. Tämä ei ole suora kysymys, vaan tämä kommentti liittyen tähän byrokratiaan. Ja me nähdään tämä asia yhdistyksessä niin, kun tätä lakiesitystä on käyty läpi, että byrokratia on erittäin helppo TEMille ja myös Energiavirastolle. Ne laatii vain säännöt, mutta kaikki kustannukset on ulkoistettu toimijoille. Ja niistä ei ole kyllä mainittaa missään. Tämä on minusta se keskivä ongelma, kun byrokratiaa vähennetään Suomessa ja byrokratian kustannuksia, niin puhutaan valtion byrokratiasta vai puhutaanko sitä, mitä toimijat joutuvat todistamaan. Kaksi eri asiaa. Erittäin hyvä näkökulma. Oliko tähän vielä? Oliko aluksi Kimmo tähän lyhyesti vai mennäänkö eteenpäin? No, hyvin lyhyesti, eli toistan vielä. Tehdään se turveveron alennus, aivan niin kuin tässä on 2012 tasolle. Nostetaan metsähakkeen tuki 2012 tasolle. Ei tehdä sitä rajausta, kaikki on onnellisia. Kotimainen energia palauttaa kilpailukykyään, eikä metsäteollisuuden puuhuolto siihen mitenkään vaan. Annetaan toimijat töihin. Sen verran tietysti kun tätä kokonaisuutta yritetään tarkastella, niin muistetaan myös sitten positiivisella mielellä se, että metsäteollisuus on tekemässä isoja investointeja, joita Suomen biotalous tarvitsee myös. Ja siltä osin niin voisi ajatella, että olisiko tässä nyt kuitenkin semmoinen positiivinen ongelma, että puuta ollaan viemässä moneen suuntaan, mutta niin mitalin toinen puoli on edelleen se, että metsäteollisuus on investoimassa, uskoo Suomeen, ja sahateollisuus on investoimassa, uskoo Suomeen. Me varmaan lähdetään puhumaan näistä asioista, mutta joka tapauksessa niin biotalous on tärkeä osa Suomen tulevaa kasvua. Juuri näin.